Okei, eli joo, tää on se, mistä me jäätiin. Tää on se, mistä me tultiin, joo. All right. Tästä pääsee niinku moneen suuntaan. Mihin me ollaan menossa? En mä tiedä. Sittenkö? Täällä on ainakin joku tyyppi sepit selittää jotain. Missä se äijä? Se on täällä... sillä on joku oma tämmönen teltteri täällä. Se on tuolla sisällä jossain. Kuuntelee jotain musiikkia. Onko se tuo ylhäällä? Taitaa olla. Hetkinen, nää kaikki tiet ei vie niinku... Tuolla, täällä oli se, missä me tultiin. Tuolla. Joo, me tultiin etelästä. Täällä on joku umpikuja meissä. Joo. Se on tuo... Toi, ei kun toi on... Toi helikopteri. Juu. Ruostunut helikopteri, se on siellä sisällä. Hmm. Jaha. Just an old mudder living out the end of the world, huh? And this old helicopter makes a mighty good sniper for any dead wood what come waltzing by. This am I lonely at times. But that makes the occasional visitor all the sweeter. Listen to me talking your ear off already. I got a million stories, but I'm sure you're here for a reason. So, what's your deal? What kind of stories you got? I got a better question. Let's see. What would a youngin' like you want to hear? You met Commander Ford over in Ward 13? Good leader. Sad. Root killed her pa when she was a kid, see. Her ma died of the flu some 20 years ago. All that ain't the died of the flu. They say her grandpa, old Ford, is some kind of hero. But he was nuts. Thought he could take down the Deadwood all by himself. And her grandma, they say her death's what drove old Ford over the wall. Mm-hmm. You ask me, death would have been the better thing. I reckon she's still out there. Here now, I've been talking your ear off. Yeah, I should go. Ah, ain't surprised. Don't be a stranger. Must have been Lopetus. I should go. Got any stories to share? I like to see your ears. Still, if you're interested. Ammo box, mud tooth stew, increases stamina by 25, lasts 60 minutes, and will stay in effect after death. Increases health. Jotain tommosia voi ostaa. Ne maksaa kyllä 500 euroa. Siitä vain. Taisin jo tuhlata mun kaikki. Joo. Eli tohon suuntaan, pohjoiseen vai? Vai mikä toi nyt on itä? Täällä on kaksi suuntaa ilmeisesti. Edessä vasemmalla puuta. Heidikki puuta. Ammoa täällä. That's all you got. Talossa tai talon lisää. Tääkin menee jo. Katsotaan mitä täällä on. On tossa vähän näitä branchejä, että niin halutaan mennä. Oh,
Ja me ollaan bussissa. Joo. Tää lähtee Fortnite-saarelle. Niin, niin. Lähtee. Tässä on niin. Tässä on ne vanhat bussit. Niin. Tuossa seasonista. Sillä on iso nuija tällä tyypillä. Eli toi on tommonen samanlainen kuin bossi, mikä me hakattiin. Näki. Voi tulee. Kyllä on tuli ammuksia. Mä laitoin. Nice. Hienosti. Joo, toi tuliammus on kyllä hyvä tuolla pistolla laittaa, niin sitten... Kannatti päivittää aseet. Joo, pistin ton haulikon niin ihan plus vitoseen. Joo, sama. Ah, siinähän on tommonen... Niin siinä on se subway station. Okei, eli siis sinne meni pitikin mennä. Mun... Kyllä tässä ammoa riittää hyvin, että... Ainakin toistaiseksi. Niin. Ei oo tarvinnut vielä ammuksi. Siis tää on niinku ylitse pääsemätön este, eihän tästä joo, nyt totta kai. Tekee parkouraa. Ei tietenkään. Täällä on jotain. Alhaalla. Joo. Vähän on rojua tossa portaan edessä, niin joo, ei. Se on ihan selkeä. Ei pääse. Aha. Nytkö me mennään taivaaseen sitten? Jotain sinne päin. Eikö sä oot tota, sä oot niitä pelannut? Onks sä mistä läpitty vielä? Mitä kaikkea? Call of Cthulhu-peli, mitä sä pelasit, niin onko sä mennyt läpi tästä? Joo, kyllähän se oli aika nopea. Kuule, tulee vähän no, jälkijunassa noin videot. Mitä tykkäsit? Ihan ok, siis toi on toi... Se kyseinen firma, niin erikoistuu tosiaan tämmösiin näin niin kun ei AAA-peleihin, vaan B-luokan peleihin, että pienemmällä tiimillä tehty halvemmalla. Mut siihen, siis se oli alussa se oli vähän tylsä, mut sit se vähän parani se juoni. Ja siis päähenkilön mielenterveys oikeesti ihan järkkyy. Et sit tietysti vahvat mekaniikat siinä ei ollu. Mitä vittu on Henri sekosis täs? Joo, mä, tää oli tää tota... Tulee. Katossa on yksi. Mä näkee nää viholliset. Aama. Se päästää tommoseen... Tommoseen pieneen. Joo, meillä on kaikilla on kaksi. Hyppää katosta alas, tulee ja tulee kohta. Tulee lisää. Mun pistoo edes mitään tapahtuja. Tuli vähän yllättää. Otan kyllä kypärän päähän. Meinaatko? Varmaan viisainta ehkä tässä vaiheessa. Tulee. Vasemmalla ikävä tyyppi.
tolle. Tuli sit valtaan elää. Oi! Handgunit on loppu. Okei, nyt löytyy vähän lisää. Okei, aika paljon. Mä voin tiputtaa. Ei, mulla on ok, löysin. Kohta varmaan tulee. Jep. Onko tässä kaikki bossit sillä lailla niinku tota fog wallit takana vai onko ne sillä lailla semmosia yllätysbosseja jossa? Ne ois kivoja. Minibosseja. okei, okay, joo, toisella puolella. juurikin väärä. Me varmistettiin ensiks toinen puoli, sitten me mennään vasta nuotiolle. Taktisesti oikein. Otetaan varmaan päin. Jep. Joo, vois tästä kerätä. Okei, se on varmaan boss. Kukkia. Jos tyttöystä on mutatoitu. Ah, sieltä tulee yli. Hiiliä, jos haluat. Yes. Joo, mulla on täynnä. Se on vaan siinä Ready or Notissa, niin saa vaan 4 kasvukranaattia mukaan. Eikä voi jakaa niitä flashbangeja ja kasvukranaatteja sekaisin. 8 flashbangeja tosin. Mikä on tää, okay. Christo Kapp sanoi, että oikeassa SWAT-liiveissä ei ole paikkaa 8 flashbangille. Niin ja siis se yksi oikee SWAT-operaattori, joka tuota pelas nelossa, niin sanoi, niin Christo Kapp. Että tuota, joo, tämä musta se nimeä, mutta se tuota, niin sanoi, että Optivandia ja siis niin kun, ei ole olemassa. Tai niin kun, ei SWAT-tiimeillä ole sellaisia käytössä. Semmosta ei ole olemassa. Tarkkaan. Se ehkä varmaan jollain jenkkiarmeijalla on semmosia niin kun aseita, jossa on semmonen bandityylinen tuota, juttu, mutta en tiedä, vaat tiimeillä nykyään sitten kanssa. Onks joku... Tippuko Henry jo pätistä? Ei. Se on muuten... On, se, on, tuo, on? Se on puskan takana piilossa. On tässä puskassa. Tuohon puskaan ei muuta voi mennä. Mä en nähdy sua ollenkaan. Olen piilossa. Aivan loistava piilo. Tästä ei näe niinku mitenkään. Nee. Joo. Mä katsot, että mitä, että missä se Henri on? Ehkä näkin missä. Nee. No niin, nyt on sitten... Jälleen kerran. Seuraava bossi. Niin tää on tämmönen, nyt tää on tämmönen hämy, että... Nämä ovat, ettei ei tässä mitään bossia tule. Kirkossa kun tietenkin. Pitää
kumartaa aika tälläin näitä. No ja sitten minä puhun. Myöhä. Another seeks the Roots Council. Closer, child. Aika seksikkään näköinen. It's you, the one who washed ashore. We see all things. We are the Root Mother. A vessel of wisdom through which the Root speaks. What is it you seek? Palkankorotusta. I'm looking for the founder. The founder. Consumed by desperation and pride. Now gone beyond this world. Dark Souls, you must have juonen kuljetusta. Could it be? Has the hour come? Yes. Niin, ota sitten selvä. Jos te olette Chosen One, niin voitte tappaa minut. You seek to end the root, but the path is hidden. This vessel knows the road you seek. Help we must, but not where evil can. Tämä kaveri kasvaa koiran putkeen. They will come for us when bonds we break. Will you protect? Will you trust? Sure, okay. I will protect you. Do what you have to do. Prepare yourself. They are coming. Get on that way, Alos. Puolustus. Defend. Täällä on... Okei, okay, tulee sää vasemmalta. Hoidan itseäni. Voitteko hiilata? On nokis. Toi archeri pitää tappaa kyllä. Joo, archeri. Tuolla on vittu kaksi archeria. Sä oot yksi. Aha. Oi vittu, tuli brute. Joo, mitä vittua? Miten vitussa mä voin? Joo! Tapat ne kaikki. Tähän vitussa kun päästä. Täällä on yksi hakkaa tota tyyppiä, joka kasvaa koiran putkeen. Okei, se taisi kuolla. Joo! You are... Ei se mene kertoo kuolla. Joo, mitä vittu? Sellainen tapaus. Eihänkö me joku taas suhtelemaan tässä, mutta... Voi niin, että vaikka... Jos sä, Henry, on, sulla on se pidemmän matka asen, jos sä oot siellä tota... Root Motherin vieressä, ammut sieltä niin joo. Kaukaa ja... Mä poikkelehdin siellä joka paikassa. Hullu mukkuja. Ja mä jommalle kummalle puolelle seinää niin kun annan tulta haulikolla. Tässä on vain kaksi ammusta, mutta tää tekee ihan hyvää höpsöä vahinkoa. Se ei kaada niitä kerralla, mutta ne on niin tosi huonossa kunnossa. Okei. Okay. Joo. Ja mä voisin tällä pistolla pistää ne tuleen ainakin jonkun niistä sitten. Sen ison runkka, niin kun se tulee sillä omalla matsitella, mä pistän sen tulee. Joo, ja huutakaa sitten, kun ne archerit tulee paikalle, koska ne on ikäviä. Sitten kannattaa ruveta väistelemään ihan oikeesti. Otetaan olemaan saman tien. No okei, ei tarvitse keskustelua käydä.
mutta voi. Nyt. Toistaan tämän samaa. Äänet tykkää. Vasemmalta. Mä laitan tota diilin tähän sitten tähän portaille. Enemmän porukka. Tänne tulee oikein. Oikealta tulee jo. Altteri. Laitan hiilin portaan. Ilmeisesti. Joo. Ilmeisesti. Nice. Thank you, child. I have learned much from the root. I will aid you. We will fight it together. First, I must rest. Look there, the wall. There is a path beyond. Find the path. Then seek me out among your our kind in the place you call the ward. I know the way. We shall meet again. Nice. Mother's blessing. Mother's blessing. Let an old woman rest. Range damage reduction. Go, we will speak again soon. 19% tonkana. Eiku 1%. Katoin väärin. I feel much more myself. And less. No longer root. No longer human. It is age you seek. A road you pursue. You must find the one they call Founder. He alone knows the path you seek. But to find him, you must first open the labyrinth. What is the labyrinth? It is a crossroad of many places. The Founder journeyed there, beyond my sight. I guided him to the labyrinth, as I guide you. Look to a great shimmering light in the sky. The path to its source is protected by a monstrous root creature. Niinpä tietysti. Slay the beast. Seek. Mä arvasin to. The light beyond, and the keeper of the labyrinth will make himself known to you. Lightkeeper, eiku flame, mikä flamekeeper. Thank you, I will. Wait. One more boon I can offer to fight back against that which would erase us all. You carry a piece of the dragon's heart. I can improve it, make it stronger. Oh. The root is selfish with its strengths, but with this, you may stand a chance.
Joo, tonnilla sais Dragon Shardia. Increases your number of Dragon Shards by one. Se vaatii Simulacrumia yhden kappaleen ja Lumenite Crystalia 10 kappaletta. Eikä mulla ole niitä. Tread carefully, child. Fuck.